Tänä vuonna Euroopan Song Contestissa oli esiintymässä jossain helvetin Ruotsissa. Mies tai nainen, parrakas mut rintava. En mä tiedä, ainakin hintahtava. Silti TV:stä joku teitä katteloo. 8 vuotta putkeen siinä toliotteloon. Ja varmaan vielä samalla käteen vetelöö. Ja poika kaveria kädestänsä pitelöö. Euroviisut, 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 yeah, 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 yeah. Pepe Pavevesku, Maarit Hurmen rinta. Tänään näkyy vaan Erika valtavat rinnat. Mut biisit on kaikki täysin samaa raitaa. Ja lateksit vaan näyttämällä raikaa. Mut silti sä vaan viltin alla tätä pahtaa. Ja kämppiksen munaa suuhun lahtaa. Varmaan sä oot parempi.